Markus, meidän taktiikka-ekspertti, saa nyt päättää. Hän on liideri. Mä oon sininen. Passaa mulle leadershipi. No kun mä oon sininen, ei mulle. Ei kun Matille passaa mulle. Matti passaa mulle leadershipi, niin mä kerron mihin mennä. Joo, mä vastasin vahingossa Matille. No niin. Onko se biotekonssi? Kokeillaan sinne. No se on yleensä aika hektinen, mut... Tänne pudottaa joku. Oi vittu, sä olit sinä! siinä meni se yllätysaspekti sitten se. Ei vittu. Miss? Mikä kerros? Tää oli yksin. Loput sen kaverit on tossa piste. Sinne ne piste. Ei, nyt meit viedä. Siellä oli kaksi äijää. Mä redeployaan. Mä yritän päästä tonne. Onko saatana vielä hengissä? Päästäänkö me nitistään tänne väliin? Tossa on äijä. Sinisessä merkissä on äijä. Pamauta se. I want to see this. Round it. Just the nopeasti juoksi tänne. Tos on huono suunta. Voi merkkaa. Jossain tos kohtaa on kaveri. Oh, tää tuli äijä mun luota. Romake. Romake. You can do it. Mä oon backsonis. Ne molemmat äijät on, siellä on kaksi äijää elossa, ne on molemmat siellä Matti sun luona. Jossain tos. Ai, tässä on kaveri, tässä on kaveri. Vaitsi. 3-1 vai? Näet sä sitä? Pois. Juoksee kohta tosta. Osti kaverin. Pate, kato sä taivaalle. Mä en näe ketään missään. Tuolla. Toinen meni tornin, talon katossa. 31 metriä, se on talos. Sen on tultava sieltä tänne. Käs tuolla. Joo, siin. Voittokilli. Katsotaan exit loppuun. Ja toista jaettuna 3:lla. Tää on joukkuepeli. Eiks niin, Pate? Ai vittu. Vajaa 5 peräjä killejä keskiarvollisesti. Jumala.